radio ja kerro Pasille asiasi. Kukaan ei oo samanlainen kuin Viherahon Pasi. Pasi edustaa köyhää kansaa, rikkaat kykyjä köyhille valtaa. Pasille voit rahaa taikka viinaa antaa ja se kiittää. Se on ihan varmaa, kuka uskaltaa livenä dykkaa. Pasia on ihan turha sykkaa, Pasin mieli on terästä. Ja jos dissat Pasi, saat kuulla sen sun perästäs. Pasilla on koira nimeltä Rontti, muitten rojua täynnä takakonttia. Harva sitä tietää, toisen roska, toisen aarre. Lähde sitä tavaraa Pasille viemään ja anna sille rahaa ja vaatteet. Pasilta löytyy hyviä aatteet. Kuka on paras tubettajista? Pasi Viheraho. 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 Jonnet, Pasi radio soittaa. Pasilla on kisa, kuka Pasi visa voittaa. Tarjolla esiin, ota mallia. Pasi ruokavinkistä laita se testiin. Makarylli, juustoa, happasilakkaa ei kaapissa muutoo. Mut siksi voit sille paketin lähettää osoitteena Lahti, eli paketin määränpää. Pasilla soi himassa levari. Reparsi Marko ihan täys vitun kehari. Pasi perjantaina aivan vitun sekasin. Kelasit varmaan minkä vitun takia. Kuuntele ite 100 vitun apinaa. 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 Kuka on paras tubettajista? Pasi Viheraho. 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 Yeah.